pakkaset sen kun vaan kiristyvät. Ja lähipäivänäkin on luvassa aivan p*n kylmää keliä. Nämä pakkaset saattavat tuntua sinun ihollasi jopa -200°C. Ja tästä johtuen sähkön hintakin nousee jälleen aivan tähtitieteellisiin summiin. Ja juuri nyt laitammekin ruudulle grafiikan, mistä näet, että paljonko tämän lähetyksen katsominen maksaa sinulle joka millisekunnilta. Sammuta se! Tulee se telkkari! Pistä se pois! Jos se sähkö kertaa noin kallista, niin ei vitti noita sähkölaitteita käyttää. Niin pitää varmaan tilata ruokaa. Mutta se on halvempaa tässä tapauksessa. Sä olet koko ajan aikissa tilata ruokaa. Milloin sinä mukaan oot tehnyt ruokaa? No. Mitä sä ota turpa kiinni? Tullaa! Pizza? Yes, kiitos. No niin, jes! Lämmin ruoka! Lämmittää! Eikö sitä kun syö, niin ruoansulatus kun lähtee liikkeelle, niin eikö sitä kylmä vaan? Turpa kiinni! Noin. Onks se jäässä? No minähän voi nuolettamaan niinku mehujäätö. Vie kielen mennessä. Ei tää nauru asia. Tää p***tua me petetään! Ja anteeksi. Kuulitko sä siitä Kantasesta? Niin. Hän kuoli. Tiedätkö sä mihin se kuoli? No, eikö se ole aika vanha? Mitä se oli, joku 95? En mä tiedä. Kerro nyt. Hän kuoli kylmyyteen. Kylmyyteen? Onko tuo taloyhtiö säästää tuossa sähkössä, niin no patterit on jääkylmällä. Kiitos kun kerroit. No minkä sä nyt on? No ei. Tässä on kun on ite kylmältä, kun sä oot niin jäätävää tämmössä sosiaalisessa kanssakäymisessä. Me ei nyt oo kiire. Me ei on keksittävä jotain tai me jäädytään elävältä. Hetkinen. Oli kahdottavina, että yläkerran naapurilla. Ja sillä ois ilmanvaihto pumppi. Sillä on se pönikkäsen pari. Pitäisköhän minun käy kysymässä, että huolisiko se meidät elämää sinne sen kanssa? Eihän sitä koskaan tiedä. Se on jäässä! Nyt on kiire. Ei vittu! Pistetään tuosta vähän lämpöä. Vähän vilkoselta tuntuu tää 24. Noin. Laitetaan vähän viileämmälle. Tää meni liian kuumalle, kun se aamu seistys. Kuka on siellä? Terve. Terve. Semmosella asialla on, että kun on ihan kylmä tuo oma asunto, niin näin on ymmärtänyt, että sulla olisi ilmanvaihtopumppu täällä sun asunnossa. Ei minulla mitään semmoista. Okei. Tuun kylmä on täällä asunnossa. Mä näen jäätyä tänne. Mut sä oot ihan yltäpäältä hiessä. Tuu mitä hikeä, minä just suihkussa kävin. Suihkusta sulla olisi noin vähän päällä vai? Elä. Me tullaan minun veljen kanssa vaan pariksi kuukaudeksi. Come on, mä en elä nyt ottoon. Ai! Pate, nyt mä keksen. No, autossa on kuitenkin lämmin kun se on päällä. Niin lähdetään pilistelemään. Hyvä idea! No niin, auto päälle, nyt lähdetään äkkiä. Auto on vähän jäässä. No totta kai se on jäässä, täällä on ihan p*tuusti pakkasta. Varaa paikkunat. Miten? Ei tästä tuu mitään. Okay. Tilataan taksia, lähdetään sillä pilistelemään. Tilaa äkkiä. Hetkinen. Elä ota hans... Se on paleltuma.
tiedä, mitä me pitää tehdä. Me on leikattava tuon sun käteen siirti ennen kuin se leviää. Mitä? Anteeksi. Kaastavyys! Missä mun muna? Mitenkä hidas toimitus siinä oikein oli? No. Tilasit sä muuten mulle pizza. No, Pete!